Tervetuloa jälleen tähän Kirjat puhuvat -ohjelmaan. Tällä kertaa meillä on kirja, jonka nimi on yksinkertaisesti Eutanasia. Ja sen on kirjoittanut lääkäri, kansanedustaja Päivi Räsänen. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos paljon. Päivi, kun puhutaan eutanasiasta, niin ihan aluksi, mistä me puhumme? Tässä on käsittääkseni aika paljon sotkua, että mitä se oikein tarkoittaa. Puhutaan töpselin irti vetämisestä ja niin poispäin. Mistä me puhumme, kun me puhumme eutanasiasta, tarkkaan ottaen? No, eutanasia tarkoittaa sitä, että lääkäri lopettaa ihmisen elämän ihan jollakin aktiivisella teolla, yleensä myrkkyruiskeella. Eli ihminen käytännössä surmataan tietyistä sairauteen liittyvistä syistä. Eutanasia ei tarkoita sitä, että luovutaan jostakin parantavasta hoidosta tai että ihminen tai että siirrytään johonkin saattohoitoon. Näistä on usein virheellisiä käsityksiä, mutta eutanasia tarkoittaa sitä toimenpidettä, mikä Hollannin lain mukaan on mahdollista, eli käytännössä myrkkyruiskeella ihminen surmataan. Eli kysymys ei ole esimerkiksi siitä, että kun mitkään hoidot eivät enää auta, niin lopetetaan se hoito, koska se ei kerta kaikkiaan ei ole enää tapaa pitää hengissä. Siitä ei ole kysymys, eikä myöskään siitä, että annetaan kipulääkkeitä tai rauhoittavaa lääkettä ihmiselle niin, että hän ikään kuin rauhallisesti nukahtaa, vaan eutanasiassa käytetään aivan erilaisia lääkkeitä tai myrkkyjä, aineita kuin saattohoidossa. Et itse asiassa eutanasiassa käytetään näitä sydämen toiminnan pysäyttäviä ja ihmisen lihastoiminnan lamauttavia myrkkyjä, joita käytetään telotuksessa. Esimerkiksi vaikkapa Yhdysvalloissa, jossa telotetaan ihmisiä. Näitä aineita ei käytetä saattohoitopotilaan hoidossa. Eli on aivan eri toimenpiteistä kysymys. No sitten jotkut nostavat tähän tämmöisen näköalan, että jos on valtavia kipuja, joita ei pystytä poistamaan muulla tavoin, niin olisiko silloin ihmisellä oikeus pyytää tämmöinen aktiivinen surmaaminen lääkäriltä? Mitä sanot siihen? No, tämä on varmasti juuri se pohdinta, mitä monet ihmiset käy, ja mä uskon, että tämä osaltaan vaikuttaa siihen, että meillä tämä kysymyksen asettelu vaikuttaa siihen, että niin suuri osa suomalaisista kannattaa eutanasia. Se on itse asiassa hämmästyttävää, että meillä erilaisissa mielipidemittauksissa jopa 70% tai 80% suomalaisista ilmoittaa, että ne haluaisi eutanasia lain Suomeen. Ja varmasti se kivun pelko, kivuliaan kuoleman pelko on yksi merkittävä syy siellä taustalla. Mutta me eletään nyt sellaista historian vaihetta, että niin kuin koskaan aiemmin historiassa ei ole ollut niin hyviä kivunlievitysmahdollisuuksia, joita tällä hetkellä suomalaisessa yhteiskunnassa on. Vaikeatkin kivut voidaan hoitaa. Kun tästä eutanasia-kansalaisaloitteesta viime vaalikaudella käytiin hyvin paljon keskustelua eduskunnassa, niin meillä kävi sairaaloista johtavia kivunhoidon asiantuntijoita, lääkäreitä kertomassa juuri tästä, että kyllä ne keinot on olemassa, jos niitä vain käytetään. Eli ihmisten ei tarvitse suomalaisessa yhteiskunnassa viimeisinä hetkinään kitua. Toki siellä on puutteita, että niitä ei aina käytetä riittävän hyvin, mutta siihen tulee pyrkiä, että näitä kivunlievitysmenetelmiä käytetään. Ja sitten meillä on myös lääketieteessä mahdollista se, että jos kipulääkitys tai jos rauhoittava lääkitys tai hengenahdistukseen käytettävä lääkitys ei riitä, vaan ihmisellä edelleen on niitä oireita, ja sitten voidaan käyttää niin sanottua sedaatiota, eli ihminen voidaan nukuttaa tai hänen tajunnan tasoaan voidaan lääkityksellä alentaa, niin kuin tehdään erilaisissa
toimenpiteissä. Ja sitä tajunnan tasoa voidaan alentaa juuri sen verran, mikä on tarpeen. Sillä se toimenpide täytyy erottaa eutanasiasta. Sillä ei ole tarkoitus ollenkaan lyhentää ihmisen elinikää, puhumattakaan, että häntä tapettaisi, vaan ihminen voi myös sedaation jälkeen vielä herätä, kun hän on saanut ikään kuin voimia lisää. Mutta kyllä todellakin keinot on olemassa, mutta tietysti meidän poliitikkojen täytyy erityisesti tehdä työtä sen eteen, että terveydenhuollossa näitä keinoja myös kaikkialla käytettäisiin, että jokaisella olisi oikeus siihen hyvään kivunlievitykseen ja niihin keinoihin, joita meillä on käytettävissä. Sitten tämmöinen asia nostetaan usein esille, että ihmisellä pitäisi olla itsemääräämisoikeus näissä asioissa, että voisi itse päättää. Vaikuttaako siihen kuitenkin tällainen asia, joka ihan jokaiselle minullekin maallikkona, ei lääkärinä, on selvää, että ihminen monta kertaa elämänsä vaiheessa voi joutua semmoiseen tilanteeseen, että hän oikeastaan toivoo kuolevansa. Ja me tiedämme, että se voi mennä myös ohi. Ja me tiedämme esimerkiksi itsemurhien kohdalla, että jos päästään sen yhden hetken yli, milloin ihminen olisi valmis jopa vahingoittamaan itseään, niin sitten elämä näyttää muunlaiselta. Miten tässä elämän loppuvaiheessa, kun jos ihminen itse toivoo kuolemaa, niin mitä sanot siihen? Itse asiassa tuossa kirjassa mä nostan esiin kuvauksen, tunnettu poliitikko, entinen poliitikko Kalle Könkkölä, edesmennyt nyt, niin hän mun mielestä aika koskettavasti kertoo siinä juuri tällaisesta hetkestä itse, jolloin hänellä ei olisi enää ollut voimia elää. Ja hän sanoi, että hän on kiitollinen, että sitä eutanasialakia ei ollut sillä hetkellä olemassa, jolloin hänellä tuli tämä hetki, vaan hoitajat ja lääkärit kannustivat häntä elämään ja valoivat häneen sitä elämän toivoa sen vaikean hetken yli. Ja sitten sitä niin kuin elämän halua taas löytyi. Ja itsekin olen aikanaan hoitanut syöpäpotilaita siellä elämän viimeisillä hetkillä. Ja minua on pikemminkin hämmästyttänyt se, että se elämänhalu näyttää yleensä jopa kasvavan. Eli ihmiselle usein, kun se elämä näyttäytyy aika rajallisena, niin jokainen päivä, jokainen hetki tuntuu arvokkaammalta kuin mitä me usein osataan tässä arjessa ajatella. Ja mä ajattelen, että niin kuin sairaan tai vammaisenkin ihmisen kohdalla ne masentuneet hetket ja elämänhaluttomat hetket, ne on samanlaista masennusta niin kuin muidenkin ihmisten kohdalla, ja niihin tulisi samalla tavalla suhtautua. Eli että kannustetaan, rohkaistaan, ollaan lähellä, autetaan, lievitetään niitä oireita. Eihän me tätä itsemääräämisoikeutta pidetä esillä myöskään niiden kohdalla, jotka harkitsee itsemurhaa, vaan aivan päinvastoin pyritään estämään näitä itsemurhia. Ja tietysti tässä myös tulee sitten tämä kristillinen ihmiskuva ainakin itselleni vahvasti sillä tavalla esiin, että ajattelen, että Jumalan kädessä on meidän elinpäivät. Ihminen ei itse määrää omaa syntymäänsä, itsemääräämisoikeus ei sinne ulotu, eikä hänellä ole oikeutta määrätä sitä kuolinhetkeä, ei omalla kohdalla eikä kenenkään toisen kohdalla. Niin kuin ihmisen elämä on tältä osin Jumalan kädessä, ja ajattelee, että myös sitten niin kuin sairaan ihmisen tulee se Jumalan käteen jättää. Et Jumala ottaa sitten pois, kun on se aika. Vielä tästä itsemääräämisoikeudesta. Sinulla on lukukin täällä siitä, että kuitenkin ihmisellä on oikeus hoidosta, voi luopua tai kieltäytyä. Eli pakkohoitoa, siitä ei ole tässä kysymys. Joo, siis itsemääräämisoikeushan tarkoittaa sitä niin kuin terveydenhuollossa, että ihmisellä on oikeus kieltäytyä hoidosta. Ei meidän ole mitään pakkoa ottaa niitä tarjottuja hoitotoimenpiteitä vastaan, vaikka niillä olisikin kenties joku parantava vaikutus. Enkä näe, että hoidosta kieltäytyminen jossain tilanteessa olisi eutanasiaa. Mutta
Itsemääräämisoikeus ei tarkoita sitä, että potilaalla olisi oikeus päättää, mitä hoitoa hänelle annetaan. Ja sen takia myöskään tämä eutanasia ei mielestäni kuulu tämän itsemääräämisoikeuden piiriin, että siinähän potilas itse ikään kuin pyytäisi juuri tätä tiettyä toimenpidettä itselleen. Ja siitäkin näkökulmasta tämä on epäjohdonmukainen ajattelu. No kuinka paljon ajattelet, että tässä vaikuttaa ihan tämmöinen niin kuin ihmiskäsitys? Viittaan siihen, että teemme tätä ohjelmaa tässä vaikeassa korona-ajassa ja nyt on ollut havaittavissa semmoinen asia, että aika moni onkin noussut puhumaan vanhusten esimerkiksi puolesta ja sanoo, että meidän täytyy huolehtia niistä, jotka ovat yli 70-vuotiaita ja erityisesti niistä, jotka on meidän keskuudessamme heikossa asemassa. Niin miten paljon tässä vaikuttaa? Ja vielä tähän liittyen, niin siellä ollaan valmiita maksamaan todella kova hinta, puhutaan miljardeista, kun suojelemme näitä ihmisiä saamasta tartuntaa, joka voisi olla tappava. Niin nyt tässä yhteydessä, kun puhutaan eutanasiasta, niin siinäkin nostetaan usein tämä, mutta sitten ei ollakaan valmiita. Sanotaan, että se on niin kallista se hoito ja niin poispäin. Niin onko tässä kysymys jotenkin siitä ihmiskäsityksestä ja siitä, mitä me ajattelemme elämästä? Vielä liitän tähän yhden, kun saat sitten pidemmän ajan vastata, mutta että sanotaan sillä tavalla, että on elämää, joka ei ole elämisen arvoista. Paljonko tässä vaikuttaa se käsitys elämästä, käsitys ihmisestä? Kyllä mä uskon, että se vaikuttaa ja se varmasti näkyy myös näissä gallupeissa. Itse asiassa kun on tutkittu henkilöitä ja heidän näkemyksiä eutanasiasta, niin kyllä siellä näkyy se, että kristillisen ihmiskuvan omaavat ihmiset ovat enemmän eutanasiaa vastaan kuin sen puolesta. Eli se ihmiskuva kyllä sieltä takaa vaikuttaa. Ja mä uskon, että niin kuin osaltaan näitä korkeita eutanasian kannatuslukuja selittää se, että me ollaan kadotettu tietynlaista vahvaa vakaumusta siitä, että käsky älä tapa koskee myös näitä tilanteita. Ja tässä tarvittaisiin nyt sitä, voi sanoa, päivitettyä katekismuksen selitystä, että mitä se on, kun kymmenessä käskyssä sanotaan, että älä tapa. Eli kyllä eutanasia myös rikkoo tätä käskyä vastaan ja sitä vastaan, että jokainen ihminen on arvokas eikä ihmisellä ole oikeutta niin kuin surmata toista ihmistä. No, tässä suomalaisessa keskustelussa ei ole, tai olisi väärin väittää, että suomalaisessa keskustelussa olisi eutanasia perustettu rahalla, vaikka me tiedetään se, että valtaosa terveydenhuollon kustannuksista keskittyy sinne aivan viimeisiin elinkuukausiin, eli jos niitä lyhennetään, niin silloin kustannuksissa säästetään. Mutta tätä argumenttia ei ole käytetty tässä keskustelussa, mutta kyllä mä väitän, että silti tämä niin kuin ihmisarvoon ja ihmiskäsitykseen niin kuin siinä tapahtunut muutos ja murros on madaltanut kynnystä hyväksyä eutanasia tai pyytää sitä tai kannattaa sitä. Kiitos Päivi Räsänen. Me tarvitsemme siis paluuta siihen, että pidämme ihmistä arvokkaana. Tässä suosittelen lämpimästi Päivi Räsäsen kirjaa Eutanasia. Jotkut ihmiset ovat lukeneet tämän kirjan, sanoneet, että se muutti heidän mielipidettään tästä kysymyksestä. Kannattaa ottaa selvää, mistä oikeasti on kysymys, kun puhumme eutanasiasta. Siihen tämä aivan lyhyt pieni kirja on erinomainen apuväline. Voit tilata sen soittamalla numeroon 044-4477-827. Eli 044-4477-827. Tai voit kirjoittaa vain
mailin osoitteeseen tilauspalvelu@uusitie.com. Tilauspalvelu@uusitie.com. Kiitos, kun olit mukana katsomassa tätä Kirjat puhuvat -ohjelmaa. Kiitos sinulle, Päivi Räsänen. Ja nähdään taas tulevissa ohjelmissa. Jos tykkäsit tästä ohjelmasta, niin peukuta sitä. Tilaa kanava tuosta ja paina kellokuvakkeesta ilmoitukset päälle. Tuosta ja tuosta voit katsoa meidän muita ohjelmia. Kiitos ajastasi. Nähdään kanavalla.